Morjesta, morjesta. Täällä ollaan raivaussaha hommissa näin itsenäisyyspäivän kunniaksi. Voisiko sen parempaa hommaa oikeastaan ollakaan? On täällä koivikossa, jota raivasin tuossa alkusyksystä. Ja tää jäi pikkasen kesken sitten tuolta nurkan osalta, sillä siellä rupesi kuusta olemaan niin paljon, että en viitsinyt niitä ruveta sitten plussakelillä kaatamaan. Mutta nyt tuli sitten semmoisen ajan tankillisen verran tuohon sahaamaan ja sain tuon nurkan tuolta ainakin omasta mielestäni hyvään asentoon noiden kuusten osalta. Katsotaan pikkasen, että mille se näyttää tällä hetkellä. Tää on semmonen, sanotaanko 3-4 aaria koolta oleva nurkkaus. Ei sen suurempi, mutta hyvin tiheässä luontaisesti syntyneitä kuusia täällä sitten. Ehkä tänne vieläkin jäi vähän paikotellen tiheeseen näitä, mutta eipä tuo nyt niin haittaa. Kasvu on hirmuinen tässä pienessä kuusikossa tosiaan, että kyllä nämä pituutta ottaa ja paksuutta myöskin. Puita oli todella paljon ja tätä rytöä tänne tuli aikamoiset kasat. Tämä rydön osalta pikkusen miettii sitten sitä, että onko tämä riski kirjanpainajille tai semmonen houkutus. Tuore puu hieman tuoksuu siinä ja voi sitten keväällä houkutella myös kirjanpainajia, mutta ei se yleensä taida tuo pienempi läpimittainen puu niinkään olla. Mutta tämän näköinen tässä tuli. Ei tää taida oikein näkyä tässä videolla välittyy tää tiheys kovin hyvin. Lunta on puissa jonkun verran ja se kivasti varisee sitten tuohon sahurin ja sahaan päälle. Saha kyllä toimii yllättävän hyvin, vaikka se semmosia lumikylpyjä välillä sitten saakin. Mutta tämän nurkan osalta sanoisin, että tämä on ihan tässä vaiheessa ok. On isompaa ja pienempää puuväliä täällä, mutta suunnilleen semmoista parin metri puuväliä on koettanut saada aikaiseksi. Ajatus on, että tässä on vähän sitten tätä reunaa tänne päin, tänne itse koivun toimikkoon, niin nämä puuthan tästä hyvin kyllä lähtee kasvamaan ja ottaa valoa tuolta suunnasta. Ja sitten kun niistä rupeaa semmonen ainespuupölkky irtoamaan, niin tulee sitten kevyttä pientä hankintahakkuuta siihen tekemään. Joo, tämmönen pikapäivitys tältä pieneltä kuviolta. Homma jatkuu huomenna. Sitten mennään sinne palvomännikköön ja sen alikasvoskuusikkoa, sanotaanko harventamaan. Ja palataan siellä sitten asiaan. Morjesta. Uusi päivä ja uudet työmaat. Nyt on täällä Palmumännikössä tekemässä tätä ennakkoraivausta kautta kuusien harventamista. Täällä aloittelin silloin alkusyksystä raivaamaan ja totesin, että näitä kuusia on niin paljon, että ei viiti ruveta niitä kaatamaan. Lähinnä tämä juurikääpä riskin takia. Ja tulin nyt sitten tälle alkutalvesta jatkamaan tätä hommaa. Ja tässä nyt tosiaan tavoitteena on harventaa näitä kuusia. Tässä on periaatteessa niin kuin 3 vaihtoehtoa, mitä tämän kanssa voi tehdä. Ei tee mitään, harventaa
tai sitten raivaa kaikki pois. Ainakin nuo pienempi kokoisimmat. Ja kaikissa on periaatteessa omat hyvät ja huonot puolensa olemassa. Ja näistä vaihtoehdoista minä nyt päätin, että mä teen tämän keskimmäisen vaihtoehdon, eli harventelen näitä kuusen taimia, kuusia täältä. Periaatteessa hieman sillä ajatuksella, että näistä ehkä voisi saada uuden metsän tähän. No se ei ehkä onnistu, sillä nämä kuuset on jo aika isoja. Mutta toisaalta nämä sitten kyllä kasvaa niin kuin kuitupuu koko luokkaan aika nopeasti, että näistä rupeaa ainespuuta sitten tulemaan. Ainespuukokoista puuta en kaada, sillä meikäläisen metsähoitofilosofiaan ainespuukoisen puun kaataminen maahan ei kuulu. Mutta jokainen taapelaa tyylillä. Mä saatan tuolla moottorisaha mönkiä yhdistelmällä tulla sitten vaikka keräämään kuitupuuksi hankintahakkuu tyylillä näitä kuusia. Paikotelle on tosiaan tätä kuusen raivausta, mutta sitten on ihan leppää ja pihla ja haavankäkkärä myöskin täällä. Tai haapa nyt ei täällä kovin korkeaksi kasva hirvien takia. Mutta sitten on raivannut nyt oikeastaan kaiken täällä. Täällä nyt on hommissa, niin ihan sama raivata, kun tänne on tullut ja homma luistaa. Hirmu hyvä keli on jotenka senkin puolesta on mukava kyllä täällä tehdä töitä. Lämpötila on nollan kieppeillä. Ei ehkä ihan ole täysin plussalla, mutta siinä nollan ympärillä pyörii sillä, että paikat ei jäädy, mutta ei ole semmoista super märkääkä kuitenkaan. Päivä on tosi lyhyt, tai valoisa aika, semmoisen 6 tuntia suunnilleen. Tässä vähän filosofisia ajatuksia, jos miettii, niin tämänkin suhteen, että jos ei tee mitään, niin silloin ei yleensä tapahdu mitään. Mutta jos tekee jotain, niin yleensä sitten tapahtuu jotain ja jotain jälkeä syntyy. Ja jos ei tee mitään, niin sekinhän on periaatteessa tietoinen valinta. Ja jos tätä miettii, että tässä ei tee mitään, niin tämä voi tulla eteen sitten siinä vaiheessa, kun tähän tullaan tekemään toista harvennusta tähän männikköön. Niin tätä alikasvosta joutuu siinä vaiheessa mitä luultavammin raivaamaan. Ja voi olla, että minä nyt vähän liian kevyesti noita kuusia tässä raivaan, mutta katsotaan sitten lähempänä sitä itse harvennushakkuajankohtaa. Sitten semmonenkin ajatus tässä on käynyt vähän mielessä. Täällä on jonkun verran tämmöisiä kuivahtaneita männynkäppäröitä, ei noita pienempiä mäntyjä on kuivahtanut. Ne ei ole saanut tarpeeksi valoa, ovat jääneet tuossa kilpailussa kakkoseksi. Ja no, paljastettakoon nyt tässä, että ensi talvena on tarkoitus tehdä taas hankintahakkuuta, tämmönen pieni harraste hankintahakku ja energiaranka on siinä se puutavaran laji. Jotenka näitä voisi periaatteessa kerätä sinne rankapinoon sitten myös. Niistä saisi ihan hyvää puuta siihen tarkoitukseen. Siihen on jäänyt tommonen kuusi. Sillä on ihan hyvä syy, minkä takia sen tuohon jätiin. Nyt siinä on linnun pesä. Täällä näkyy näitä vanhoja ajouria. Tasan 10 vuotta sitten tähän tehtiin ensiharvennus ja nyt tää oikeastaan pitäisi sitten harventaa uudestaan tai toisen kerran. Mutta tämmönen kohde, paikotelle on paljon tätä lehtipuuta raivattavana. Todennäköisesti ne rupeaa innokkaasti keväällä vesomaan noista, mutta sittenpähän vesovat, mikä siinä. Mutta tuleepahan tämä alue nyt tässä käytyy läpi ja vähän valmisteltua tommoseen tulevaan
harvennushakkuuseen. Toisaalta sitten on miettinyt semmoista, että tässä jos haluaisi pikkusen viivästyttää tätä varsinaisen koneellisen hakkuun tekemistä tänne, niin täältä tulisi tällä meikäläisen mönkiä moottori saa tyylillä tekemään semmoisen vaikka 20 kiino mänty kuitupuu hakku, niin sillä saisi vähän väljyyttä tänne tekohengitystä annettua ennen kuin varsinainen hakku tehtäisiin. Semmosia varmoja pienimpiä mäntyjä poimisi täältä pois. Joo, tässä tää jatkuu. Olisinko nyt suunnilleen puolet, vähän alle puolet ehkä on käynyt läpi tässä vaiheessa raivaussahalla tästä. 15 vuotta sitten sanoisinko, silloin tuli ehkä edellisen kerran raivattua tämä alue pohja täältä. Ja tuli vähän muutenkin koko metsäpalsta käytyy raivaussahalla läpi, niin silloin tuli tätä raivattua. Se ei ole mennyt hukkaan. Se ei mene hukkaan, jos olet raivaussahan kanssa metsässä. Se työ ei mene hukkaan koskaan, voin sanoa. Ei mene turha työ hukkaan siinä. Alright, mutta laitetaanpa nyt tuo Husqvarna soima ja 3. tankillista sitten tässä aloittelen. Oh.